minkälainen fiilis nyt jäi tästä matsista? Jälleen kerran kaksi syöttöpistettä ja erittäin hyvä suoritus. No totta kai hyvä generaali playoffeja varten vielä, että jos tuossa tässä tulisi vastaan, niin ei ole tää kaudella yksi peli hävitty niitä vastaan, niin hyvä peli oli ja hyvä generaali. No sua muistettiin myöskin stipendillä ja risteilyllä Sivilain. Arvostin sinut kauden TPS-tulokkaaksi. Se varmasti myöskin lämmittää, koska siinä viimeistään saa tiedon siitä, että muutkin ne tietävät, että sä oot tehnyt jotain asioita oikein. Niin, kyllähän ne katsojat siellä on tärkeimmässä. Että jos ne siellä tykkää, mitä tekee, niin kyllähän se koskettaa muakin. Mun mielestä hieno kunnianosoitus. Kyllä, eikä me nyt ollenkaan väärään paikkaan. Te olette molemmat tehnyt läpimurtonne tällä kaudella. Sulla varsinkin toi plus-miinus-sarake näyttää ihan hurjaa lukemia. Jos mä ihan väärin on katsonut, niin sulla on tämän kauden runkosarjan osalta plus 29, mikä tarkoittaa koko uralla plus 32. Se ei ole sattumaa, vaan siinä on ihan selkeästi työtä takana. Joo, ei ole sattumaa varmaan. Kyllä on tuossa viime kaudet pelattu ihan samalla plus-minus-tilastolla. Se on aina ollut hyvää. Siihen jotenkin erikoistunut. En tiedä miten, mutta kai se puolustuspelaaminen ja hyökkäys molempiin suuntiin, niin on se juttu sitten. Patrick, alkukausi ihan huikee. Sitten valitettava loukkaantuminen ja pikkuhiljaa sä alat päästä siihen syyskauden meno ja meininkiin. Koko ajan se on niin kuin parantunut toi sun ote ja nyt näyttää olevan sillä, että sä oot ihan siinä kynnyksellä tai jopa ihan samassa iskussa kuin syssyllä. Kuinka vaikea oli käynnistää koneita uudestaan tuon loukkaantumisen jälkeen? No yllätyn itsekin kuin vaikea oli. Olisin ajatellut, että ei se nyt kun vähän yli kuukauden oli pois, että ei se nyt niin pitkä aika ole, mutta kyllä se näkyy jossain näkyy ja sitten oli hetki vähän huonompaa, mutta nyt on kyllä niin kuin sanoin, niin hyvä meni. Kaiken kaikkiaan, jos nyt ajatellaan, että runkosarjaa 60 matsia on kahlattu. TPS ensimmäistä kertaa vuoden 2004 tai kauden 2003-2004 jälkeen on top kakkosessa. Silloin 2004 voitettiin runkosarja. Mutta paljon on ehtinyt tapahtua sillä välillä. Muun muassa yksi mestaruus Tepsille, mutta kuitenkin tämä on runkosarjan osalta 114 pistettä. Se on aikamoinen suoritus, niin kuin tässä muun muassa Aurinkokuningas Tamminen antoi arvosanan 9. Tosin tietysti me voidaan lisätä siihen vaikka puolisko lisää, mutta kaiken kaikkiaan mietteet runkosarjasta, joka nyt on takana. No totta kai siitä on hyvä fiilis. Kakkosta lähdettiin tavoittelemaan, tuossa laitettiin tavoitteeksi. Joulun jälkeen ja nyt saatiin se. Ollaan palattu kyllä mun mielestä tosi tasaisen hyvin koko aika. Ei ole paljon tullut notkahduksia, ehkä vähän välillä joskus, niin tulee varmaan joka joukkueella, mutta kyllä mä oon niin tosi tyytyväinen. Entäs Jasper? Joo, kyllä oli ihan ehjä kausi taas ja unohdin kysymyksen koko ajan. Mä sarjasta vaan semmoista viiltävää yhteenvetoa. Joo. No, just niin kuin sanoin, että ei ja kausi, niin se on aina hyvä. Varmaan oli kolmas jo tähän mennessä päässyt vetämään ihan ehjä kauden. Se auttaa aina tuolla just niin kuin Patulla oli tuo loukkaantuminen, niin se vähän jää aina totutteluun, se sieltä palaa. Ja mulla nyt noin just kolme kautta, niin ollut helppo pelata aina. Ei ole tullut semmoinen taukoja siihen, että niin. Vielä kummallakaan ei ole pahemmin playoff-kokemusta liigasta. Muista sarjoista totta kai, mutta sulla on Patrick etulyöntiasema, sulla on yksi playoff-matsi merkittyä tuonne tilastoihin, kun mä niitä valmistelin ensi viikkoa varten. Minkälainen fiilis sulle jäi sitä ihan ensimmäisestä playoff-matsista, kun neitsyys meni?
No totta kai siitä hyvä fiilis ja se Kärppiä vastaan viimeinen peli täällä kotona hävittiin aika tiukasti, mutta sen kyllä muistaa, että oli hieno meininki, oli kiva pelata playeria, varmasti joka jätkä tykkää niitä pelata ja syttyy, niin hyvä fiilis. Ja aina puhutaan siitä, että playoff-pelit on ihan oma maailmansa, mutta eihän sitä kuitenkaan, vaikka sulla ei ole playoff-kokemusta, niin se on kuitenkin sitä samaa jääkiekkoa. Kyllä, että samaa lailla mennään ihan ennakkoluulottavasti sinne, niin tapahtuu sitten hyviä asioita. Siinä mä lähden. Oliko tyhjä maali edessä, kun ei kuitenkaan mennyt ihan kohille eikä putkien väliin, mutta Kallion Tomppa kävi sulle kuittaamassa tilanteen. Mitä hän sulle sanoi siinä tilanteessa? Ei sano vaan, että hyvä yritys, että just tolle. Ei mitään muuta. Sano vaan, että hyvä yritys, että silleen ihan naureskeli vähän päälle.